rakas tyttäreni. On aika herätä. Nukahdin oudon tarinanne tähden. On aika kohdata Orja Kaliva. En halua nähdä sitä ällötystä. Minä tiedän. Mutta emme pärjää ilman häntä. Orja, tänne ja heti. Siellä on jo tarpeeksi puita. Eikö sana kuulu, kilpikonna? Piru sinut siitti äidillesi. Tänne ja heti! Tervehdykää tules. Vai niin. Ensi yönä kaikenlaiset kivut sinut täyttäköön ja salvatkoon hengityksesi. Mä syön nyt. Tää Sari on mun äiteen Sari, joka sä multa varastit. Houkuttelit multa tiedä kaikista parhaista paikoista. Kirouksen niskas. Valehtelet! Siitä saat syyttää vain itseäsi. Sait asua luona, kunnes yritit raiskata. Olisinkin onnistunut, niin täällä oli saari täynnä pikkukalipaneja. Ajatella. Minä vielä säälin sinua ja opetin sinut puhumaan. Aika kurja luotosi vain pahen. Puheen avulla mä teidät kiroin. Rutto vieköön sut ja isäs. Hae niitä puita ja heti. Tai saat muuten tuta kaikki mahdolliset kivut taivaan ja maan välillä. Joo, mä menen. Pakko se mennä. Se taika on kuule liian. Hae niitä puita ja heti! Rauhoitu, isä. Ei minun käynyt kuinkaan. Hyvä. Tule. Haluan näyttää sinulle jotain.